Niin, että NLP on ollut mulle semmoinen aivan mieltä mullistava kasvumatka. Ja mä ihan ekana ehkä ajattelin NLPtä sillä tavalla, että mä haluan siitä työkalun itselleni valmentajan toimeen, mutta se on ollut yllättävää, miten isosti se on mullistanut mun koko elämäni, että mä olen uudesti syntynyt NLPn myötä. No NLP on antanut mulle ihan valtavasti työkaluja ensinnäkin ymmärtää omaa mieltä paremmin ja sitä kautta ymmärtää myös toisia paljon paremmin. Ja se tieto, että sä tuut tietoiseksi ja että sä pystyt muokkaamaan niitä, niin on jo ollut jotain uskomatonta. Että tämä matka on ollut uskomaton. Mitä NLP sulle on tuonut? No NLP on antanut ihan tosi paljon työkaluja pohtia, että kuka mä oon ja miten mä tässä maailmassa toimin ja miten mä reagoin erilaisissa tilanteissa. Ja auttanut parisuhteessa ja työpaikoilla ja erilaisissa haastavissakin tilanteissa toimimiseen. Mä oon Susanna ja mä oon ollut Jaanalla nyt apuopena täällä masterkurssilla. Ja aivan ihanan fiilin tämä rouva kyllä osaa luoda tänne valmennuspaikkaansa. Ja paljon oivalluksia ja olen saanut olla ryhmässä mukana täysvertaisena jäsenenä. Ja mä oon saanut ihan älyttömän paljon näistä työkalusta niin kuin apua mun työelämän haasteisiin, mitä on ollut. Ja vähän sen oman suunnan etsimiseen elämässä ja parisuhteeseenkin ja lasten kasvatukseen ja kaikkeen. Että suosittelen lähtemään matkalle. Se kyllä kannattaa. Siinä on mieletön kasvupolku jokaisella ja se kannattaa kyllä ottaa. Mukaan vaan!